Joo, moro vaan. Ja tervetuloa katsomaan uutta videoa. Tosiaan käytiin äsken vähän jouluostoksilla ja piti sinä itsellekin pari lahjaa ostaa. Ihan vaan pari pientä. Tai joo, katsotaas mitä mä ostin. Joo, elikkäs mukaan tarttu tommonen selfie-stikki. Pakko se olla. Sitten ostin testin tuossa Need for Speedin. Saisi tehdä kyllä Underground 2. remakein jossakin välissä. Porkele. Sitten ostin tommosen ryöpin rälläkän. Saa nähdä onko siitä mihinkään. Ja sitten tommosen vähän pienemmän kolmiala. Mulla on tuo normiversio tuossa. Tää oli vähän lyhkäsempi. Voitais muuten kahtoa sitä. Onko siinä kuinka iso ero? Ainakin paketti on paljon pienempi. Otas auki. Tää maksoi tosiaan vaan 10, että se ei ole hirveän kallis. No ui vitsi. Se on aika hyvä. Tähän sopii pöydällekin. Joo. Makia. Eikö makia peli tuolle? Pitäis tulla uusi tuoli joulun jälkeen joskus. Oli ennakkotoimituksessa. Joo. Mietti selfie-stikki. Sitä ei varmaan tarvi näyttää. Jos tuo peli nyt tuo. Sitä tuohon. Niin ja tosiaan ostin testin tämmösen ryopin rälläkä. Saa nähdä onko tästä mihinkään. Mä oon kyllä tottunut käyttää Makitan koneita ja ne on ollut tosi hyviä, mutta ostin nyt. Tää ei hirveen kallis ollut, niin testiin tämmösen, että tekeekö tämmösellä mitään. Mulla on tommonen, mä ostin viikko sitten, milloin? Joskus viikko sitten varmaan ostin tommosen Ruopin pulttikoneen. Että saa renkaat auki. Autosta sun muuta. Tää oli kyllä yllättävää käynyt. Joo, makia puutu oli kyllä mulla. Pitäis tulla 26. päivä tai joskus silloin niin oli. Pitäis lähteä toimitukseen. Se oli Hydran. Olikohan se Hydra? Mä en ihan muista, mutta se oli semmonen Memory Foam pelituoli ja vähän parempi kuin tuo puutuoli ehkä. Ja kattokaa mikä tää. Wow! Makia. Tommosista mä teen, tai näistä mä teen varmaan tonne mun modikanavalle niin asennusvideo jossakin välissä tässä nyt kun kaikki joulukiireet sun muut menee ohi. Niin ja mähän ostin tuossa asuntovaunun. Kävin ostamassa Karavallandiassa tuosta. Siitä mä voisin tehdä esittelyvideo. Niin kuin MTVllä oli joskus My Grip, My Grips. Mikä se oli? Missä ne julkikset esitteli omia kämppiä ja näin, niin voisi sen tyylisen videon tehdä siitä. Eipä tässä nyt muuta tällä kertaa. Palataan taas.